No niin, moi vaan kaikille. Nyt olisi niin tämmönen Rabbit Realistics 1v1 video. Eka tämmönen Fortnite video. Niin mietin, että haluaisitteko te semmoista sarjaa, jos mä pelaan niinku rankedia. Kun mä oon Elites, niin mä koittaisin päästä siinä sarjassa eka Championiin ja sitten Unrealiin. Niin jos teitä kiinnostaa semmonen, niin laittakaa like tälle videolle. Niin mä tuun ihan ilomieliin tekemään semmoista. Joo. Nyt pitää vaan ottaa tää niinku vastustaja meille. Mä en sitten mikään maailma. Mä en oo mikään hyvä pelaa sitten Fortnitea, niin älkää ihmetelkö. No niin, nyt saatiin tänne meille vastustaja. Joku... Mikäs tää skinin nimi on? Enzo. Otetaan tommoset ei kun mikään custom loadout. Mä en oo siis silleen niinku pelannut tätä mappia. Otetaan hammerpumppi. Auki. Laitetaan jotkut attachmentit ei tähtäintä. Tommoset vaan tohon ja sitten joku tommonen laaseri ja tää ja sit mennään tähän näin. Siis mä en silleen niinku... Mä kusin heti ja mun editit. Mitä tää nyt mäntelää taas? Vetää yhdet marjat ja otetaan haitti. Ja niinku huomaatte, niin mä en oo mikään paras. Tuolla päin se vihu oli. Mä mietin jo hetken, että liivasko se. Täällä on aika pieni pingi. Pieni dinkki siitä, niin dropataan vähän. Koittaa tehdä jotain marjakälliä varmaan. Sieltä niin koittaa tulla haitti. Lipsahti. Mutta kun mennään perään. Siitä niin voitto. Asu jo haitis. Mitä mulla ei aseet ammu? Onko mulla joku bugi? Mä en pysty hakata pikaksellakaan. Te näette, että mä pystyn kuitenkin buildaamaan, mutta... Mitäkään mulla nyt kävi? Kääns kyllä bugaa jotenkin. Ota. Ootappa. Joo, mä pystyn ampua. Tähän pieni kuplakälli. Nyt mä pystyn taas ampumaan. Mikäköhän bugi siinä oli? En tiedä. Mä pystyn mä ampumaan. Pieni linkki siitä, niin ei. Mulla on vähän pääreimi. Tuotais vähän champagnea.
Mä koitan vähän källätä tätä. Hän jäi full boxiin, pystyn ampuu. Tää mappi on näköjään välillä vähän rikki. Se meni tiukoille. Mennä siihen taas kouluun. Mites mulla nyt taas editit aukee? Sensitivity vähän liian isolla. Tää vielä mänttlikälli. Ei toiminut. Pieni sotti siihen väliin. Oho, nyt kyllä kusahti buildit pahemman kerran. Apua, nyt on kyllä kuoleva lähellä. Mihinkähän se nyt meni piiloon? Ei, miten mä missasin tän? Ei. Rannas mut. Ei nyt lipsaita tällä kertaa. Ja sit sä saat mennä haittiin. Eiköhän tää nyt taas... No sinne se näköjään meni istumaan. Minäpä tässä heti suorinta tietä vaan puskemaan. Siitä niin vielä kaksi voittaa, niin nyt kusii kyllä toi editti aika kovasti. Ei. Tommonen toho. Marjat. Sitten niin vielä pikavoitto, niin ollaan voitettu tää koko juttu. Ei, mä menisin lipsahtaa. Ei. Joo, nyt ei kyllä lähde hirveän hyvin. Mun taisi mennä vielä reload-kuppi jossain vaiheessa. Mä siis kuvaan tätä perjantaina. En mä kuollut just. Mä olen varmaan liikaa pelleilevä. Nyt kyllä sit pitää voittaa tää pumppajammu.
Joo, mä voisi olla ihan hyvin joku Zero-pelaaja. Latas auki, joo hyvä. Mulla on praksa. Tällainen pieni tuplalinkki. No niin, kiitos kun katsoitte. Tykätkää, tilatkaa, jos haluatte sitä mun Forti-videota ja katsoa sitä sarjaa. Kiitos, hei!